vittu, kun vitu rellulla tai... Hyviä hommia. Tää on fucking portas. Mä oon vitun kuollu. Niin assistat. Easy. Ihan hyvä aloitus 18. Saatte jatkaa. Mulla on vielä yksi jätkä täällä. Täällä on käsin pitää hermanen. Get wrecked, get wrecked, bitch. Fucking point is shit, man. Mä tarvii esi, vittu. Mä tarvii kalapalle. God damn your team is shit. Toi niinku hyvä alas. Kahdesta suunnasta, että tarvii vähän nopeampaa tahtia. Siinä on kaksi äijää siinä autossa.